Toisen kierroksen kolmas soittaja on Viivi-Maria Saarenkylä. Ja Viivi-Marian kappalevalinta on Basso ostinato. Ole hyvä. Kiitos Viivi-Maria. Tule vaan tänne viereeni odottelemaan puheenjohtajan kommentteja. No siinä kaikilla teki Hanurilla oikeastaan kaiken, mitä Hanurilla voi tehdä. Tämän kaltainen Jazzfox-fraseeraus niin ei oikeastaan ole mahdollistakaan kuin Hanurilla. Ja ilmeinen buumi ihan kansainvälisessä kisossakin. Linjakas suoritus siltä osin. Ja nyt onkin sitten aika mennä toisen kierroksen pisteisiin. Ja päästä tässä kilpailussa eteenpäin myöskin siltä osin. Ja ensin pyydän tuomaristolle pisteet tästä toisesta kierroksesta. Toisen kierroksen ensimmäiselle soittajalle, joka oli siis Timo Sormunen. Ja Timon pisteet tulevat tässä. 8, 8, 8, 9, 9 ja 9. Ja näistä tulee yhteensä
51 pistettä. Timo Sormunen. Ja toisena meille soitti tällä toisella kierroksella Tuomas Kinnunen, joka saa pisteet tässä. 10, 10, 10, 10, 9 ja 9. Ja näistä tulee yhteensä tiukat 58 pistettä. Nythän tämä käy todella jännittäväksi. Kolmannet pisteet ja en tiedä, ehkä ne ovat ratkaisevat. Saa nähdä. Saa Viivi-Maria Saarenkylä. Ne tulevat tässä. 9, 10, 10, 10, 10 ja 10. Ja näin